Morjens. Katsotaan tähän mun ensimmäiseen Rikuksa-videoon pikkasen tämmöstä hygienia ja terveydenhuoltoa sinne metsään ja retkeilyyn. Mulla onkin tässä levällään jo tämmönen lääkearsenaali ja täällä on sitten esimerkiksi, jos mä haluan buranaa ottaa, ja mulla nyt sattuu olla se semmosessa isossa valkoisessa purkissa, niin mä en halua ottaa sinne muutamia buranoita mukaan. Tää on viikonvaellukselle ajateltu satsi, eli toki näitä voisi olla enemmänkin, jos tulee oikeasti kunnolla kipeäksi. On siis särkylääkkeitä, buranaa, panadoli. Sitten jos esimerkiksi tää panadoli alkaa käymään niin kuin vähin, niin sitten vaan, nytkin mun pitää sitä lisätä, mulla on jossain, niin panadoli meni pikkasen tuolla reissulla, niin pitää täydentää eli laitetaan se siihen odottamaan. Sitten on ihan aspiriinia ja sitten vatsahoitoon tosissaan tää Imodiumi, ja tässäkin sieltä muutama tabletti meni, kun vatsatauti siellä sitten Ropin erämaassa, eli käsivarren erämaa-alueen eteläpuolella siellä sitten vähän. Niin tästä meni muutama, niin laitettiin sinne vähän lisää tavaraa, ja sitten tosissaan vatsahoitoon rennietä. Mutta siinä on niinku tommoset kipu ja tommoset vähän niinku sairastumisjutut. Ja tosissaan jos näihin pusseihin jotain laittaa, niin sit voi esimerkiksi kirjoittaa tänne vaan, että vaikka että Panadol ja sitten kuinka monta, onko se nyt sitten 500 mg. Niin nämä on niinku kätevä sitten tämmöiset pienet laput laittaa näihin pusseihin, niin tietää mitä on missäkin. Jos siis ne ei ole näissä levyissä kiinni ja ottaa näihin pusseihin. Joo, semmonen oli lääkinnällinen. Pakataan nämä sitten kaikki lääkkeet pakkaan niin kuin yhteen. Särkylääkkeet ja imodiumit ja tämmöiset. Panadoli, sitä pitää tosissaan laittaa lisää. Itse asiassa mä teen sille varmaan oman pussin sitten ja laitan senkin tonne. Jääkö sinne odottelemaan. Ja laitetaan toi. Näitähän ei ole pakko pussiin laittaa, se on ehkä organisoinnin takia vaan, että sieltä ne sitten löytyy näppärästi, kun niitä rupeaa kaivelemaan. Yleensähän se on se tilanne semmonen, että pussi auki maastoon ja sitten napit naamaa. Sitten, mikä tässä onkin käynyt vähän vähin, jota pitääkin lisätä, niin täällä ei enää montaa painolevyä oo. Tässä on vissiin 2 enää jäljellä vai 3. Oli siellä, itse kun ne on niin pieniä. Nää pitää mun varmaan pakata johonkin toiseen pussukkaan ja ottaa lisää tosissaan. Niin. Kyseessä on siis Micropur, joka on Micropur Forte, joka on siis desinfiointiin tarkoitettu. Onko mulla täällä enää yhtään näitä? Ei tullut. Jaha, se olikin sitten kauppareissu. Enpä ole kurkannut sinne, olen vaan luottanut, että siellä paketissa on. Eli tämä valmistautuminen on hyvä ottaa etukäteen. Mä en tiedä saako tätä apteekista, todennäköisesti saa, mutta retkeilytarvikekaupoista. Ja se on muistaakseni, että litraa vettä 1 tabletti ja sitten antaa olla siinä tunnin verran. Puoli tuntia. Ja 2 tunnissa menee siimaeliöt. Mitä liian siimaeliöt onkaan. Mutta joo, se lähtee nyt lisähankintaan. Ja mulla olikin täällä jo aikaisemmin tämmönen 1 irtonainen, mutta kun on, tähän voisi kirjoittaa nyt sitten näin se Micropur tonne pussiin ja taitella tän niin kuin kaksin kerroin, että se tarra ei tartu siellä sisällä kiinni, niin, tai sen saa helpommin tonne sisällä. Siellä on nyt Micropurin pussi. Siinä on vähän lääkinnällistä
juttua. Sitten tietenkin laastarit. Mulla nyt on tämmöisessä Salvequicin paketissa. Tänne on päivittänyt näitä ja näitä meni muutama. Peukalot vähän aukesi siellä ja tänne pitää taas vähän leikellä lisää. Ei täällä ole enää näitä kangaslaastareita kuin muutama. Täällä on myös muutama rakkolaastari. Ihan Compeedin tommonen ja sitten joku muu. Eli mulla on rakkolaastarit vielä erikseen tossa, mutta rakkolaastareita on ollut hyvä olla ja sitten vähän isompi laastari tuohon vielä. Niin tämmöisillä pärjää. Tuolla sitten mennään tuohon ensiapulaukkuun kohta, niin siellä on sitten enemmän niitä. Joo. Compeedista puheen ollen, niin mulla on täällä yksi avaamaton Compeedi. Mä en tiedä, miksi mä oon tämän pahvin tässä säilyttänyt. Välitön kivun lievitys, joo, medium keskikoko. Tää on melko turha tää pahvi täällä. Eihän ne niinku paina mitään, eikä tämmönenkään niinku tilaa vie, mutta mä jotenkin haluan, että tää kyseinen juttu, niin se on niinku minimalisoitu. Tai silleen. Sitten on pieni purkki pepantteja, niin tää alkaa olla aika loppu, että pitää vähän isompi ottaa. Sitten on ihan tuommoista Macrogoli Orion, eli tää on siis semmoista, mikä vähän löysää vatsaa tavallaan sitten taas, että jos siellä metsästä tulee niinku kova vatsa, niin se on niinku tavallaan vastakohdat. Jos sulla on vähän vaikeuksia saada tavaraa ulos, niin sitten tätä sisään, mutta sitten jos sitä tulee liikaa sisään, niin sitten tätä sisään. Ne on hyvä olla siellä, tai itse on huomannut. Ai että. Sitten vielä lääkinnällisestä. Etono 20 mg. Tää on varmaan vanhaksi jo mennyt. Tää on siis puikko, mitä laitetaan hyttysten puremiin. Ja sen pitäisi poistaa sitä kutinaa ja mäkäräisten puremiin, mutta niitä oli niin paljon niitä hyttysen mäkäräisen puremia nyt kun oltiin ropilla, että Täällä on näitä pörjäisiä jonkun verran ihan riittävästi ja me ollaan saatu aika lailla tarpeeksemme niistä videopätkiä niistä ötököistä, niin eipä tullut käytettyä. Tänne on eksynyt tämmönen henkselin solki. Sitten vielä hygienia juttuja. Pari terveyssidettä, vaikka mies olenkin. Niin nämä on hyvin monikäyttöisiä. Näitä voi käyttää haavasiteenä. Nämä voi laittaa hiertymiin, niin kuin semmoinen, jos sulla on iso hiertymä jossain, niin tällä voi vähän ehkä sitä parantaa jalassa. Tai kevyt, ei vie paljon tilaa ja muutama tämmönen. Niin en ole niitä koskaan käyttänyt, mutta on saanut vinkin, että niitä olisi hyvä, niistä olisi hyötyä. Joo, sitten vähän turvallisuuteen. Avaruuslakana, pieni. Tällä saa lämpöä pidettyä, jos tuntuu siltä, että ei oikein meinaa tareta, niin tää on semmonen hätävara. Myöskin hätävara on tämmönen. Tässä on kompassi, tää on joku lelu. Tässä on kompassi, tässä on pilli. Niin lämpömittari, joka en tiedä pitääkö paikkansa. Nyt näyttää 24 varmaan. Eli se on tommonen. Mutta se mikä tässä on ihan hyvä, niin suurennuslasi. Eli mulla on kompassissa suurennuslasi. Mutta tässä on pieni suurennuslasi myös. Ja sitten tässä on pieni peili. Eli täällä peilillä voi vähän niin kuin katsoa jotain, että jos sormessa on joku juttu, niin sillä voi vähän, ei sormessa, kun siis kasvoissa joku juttu, niin voi sitten sillä jotain katsella. Tässä on ollut pieni ledivalo, siitä on patteri ja toi kytkin hajonnut, mutta tää on tämmönen lelu lapsille myytävä, mutta ihan, siinä on kuitenkin toiminnallista tommoista turvallisuusjuttua. Sitten vielä yksi turvallisuusjuttu, erityisesti syksyreissuihin, onpas täällä tää pestä toi pussi, kaikki on jossain jauhossa. Niin tämmönen ihan pieni äärimmäinen, tämmönen niin kuin pieni valo, minkä sä saat johonkin roikkumaan. Sulla on pieni valaistus, että sä voit jotain tehdä. Tällä ei pysty oikein liikkumaan, mutta toisaalta tää on niin kuin semmonen, tällä saa vähän valoa jossain tilanteissa.
Noin. Siinä oli sitten toi lääkepuoli. Sitten lähdetään katsoa tätä muuta puolta hygieniapussukasta. Noin. Nyt on hygieniapussukan toi lääkepuoli katsottu ja tommonen terveydenhuoltopuoli, niin lähdetään sitten katsoa tätä puhtautta. Joo. Tilaa kanava. Mä teetätin ihan tämmösen, tai ostin lusikan, mihin sai kaiverruksen. Kanavan nimi on siis Rikuksa ja tosissaan tää video on ensimmäinen video tällä kanavalla. Niin pistä tilaukseen, pistä peukkuu, niin tue tätä mun tekemistä. Joo. Lähdetään ensin tämmöisestä, minkä mä viime reissulle muutin. Eli mulla oli tämmönen pieni. Tässä lukee Tiski Eco, mutta siis se on tiskiaine, millä mä pesen sekä itseni pyykit että noi astiat. Ja mä ajattelin, että tää on kätevä, kun tässä on tämmönen pruutta, jonka saa sit, no nyt sieltä tuli jo. Tämmönen pruutta, minkä saa tälleen sit kiinni, että se on tuolla repussa kiinni ja sit kun sen avaa, niin sit siitä saa pruutattua sinne sitä pesuainetta. No, eihän se niinkään tietenkään ollut, koska ensinnäkin tää on aivan turha iso, minnekin yhden ihmisen juttuihin. Ja mulla on nyt semmonen ihan pieni purkki, semmonen inkiväärishotti-purkki, missä mulla on saippua ja mä oon laittanut siihen semmosen juomapullon korkin. Mä voisin näyttää se juomapullon korki. Joo, eli tässä on tää mun nykyinen tiskiaine, mikä oli nyt reissussa. Tässä on siis ihan semmonen juomapullon korkki, kierteet kävi tähän ja tää on inkiväärishotin pullo. Ja mä oon kirjoittanut sen tussilla Tiskiaine Eco. Tää on vähän tiukka, mutta tästä saa aika hyvin sitten sinne sitä tiskiainetta puristettua ja sitten saa kiinni aika näppärästi ja sitten vielä korkki päälle. Niin tää vaihtui, eli tuotekehitystä tapahtuu. Tää ei ollut hyvä. Tää voisi olla jossain muissa olosuhteissa hyvä tai sitten kun jaksais käyttää tota. Mutta tää oli mulle hyvä ja tää menee tuolla mun ruokakassissa mukana, missä mulla on myös tiskiharja. Joo, mutta sitten taas itsensä peseytymiseen, niin tämmöisiä pieniä saippuoita muovipussiin. Ja tällä voi pestä itsensä siellä. Mulla on myös täällä tämmönen pesusieni, jolla tässä on 2 puolta. Tällä mä aikoinaan pesin tiskit, mutta se ei ollut kovin hyvä tiskeihin. Siirryin tiskiharjaan suosiolla. Mutta tämmönen, mikäli onkaan, joka on hyvin imukkykyinen, jossa on nyt todellaan turha toi, eli mä halusin semmosen vaihtaa semmoiseen sieneen, mikä on suunnilleen samankokoinen. Tällä voi pestä itsensä, ehkä astioita, ja tällä voi tietenkin hinkata, jos on jotain tiukassa jossain astiassa. Niin siinä on niinku noita tiski kautta itsensä pesuaineita. Joo. Sitten tää olikin näköjään eksynyt väärälle puolelle, mutta täällä on, niin kuin mä käytin tätä, joo. Vainko se laittanut väärälle puolelle? Septidiini. Ja tämäkin mä oon miettinyt, että saisi vähän pienempää pulloa. Mulla on vaan näin vähän tätä ainetta, eikä sitä tarvii kuin ihan pikkasen. Niin just semmonen pieni pullo vaihtaisi siihen ton korkin, vaan että saisi samankokoiset kierteet. Ja tuollahan on se muoviletku tuolla pohjalla. Niin lyhentää sen sitten sen pullon kokoiseksi. Mulla on yksi ylimääräinen käytetty septidiinin tuolla, niin mä siitä koitan. Tai sitten, mutta tässä on kätevä taas tää, että sä saat suoraan siihen haavaan laitettua tai mihin tahansa sitä sitten. Sitten mulla on ollut täällä tämmönen lääkkeitä varten lähinnä purkki, mihin mä saan mun päivittäiset lääkkeet. Tätä meinasin käyttää, mutta sitten kuitenkin pidin, koska mulla on lääkkeet semmosissa alumiinifolioissa, niin mä sain pidettyä niissä. Mutta tää olisi niinku näppärä viikon vaellukselle, että tiedät mitä lääkkeitä sä otat, niin sinne kaikki. Tai jos on hirveä satsi lääkkeitä, niin toki sitten taas pussiin ja sitten toi lappu sinne, mistä lääkkeestä on kyse. Mutta tää kulki nyt tyhjänä mukana. Sinne jatkossa tulee ehkä mun lääkkeet. Sitten mennään hygieniaan lisää. Hammasväliharja ja sitten näitä. Näitä mulla oli ajatus vähän laittaa lisää. Mihinkä mä ne laitoin? No mutta ne meni jonnekin. Koska täällä on enää yksi hammasväliharja, niin tätäkin pitää nyt sitten lisätä. Siis yksi toi hammaslankain.
Sitten hampaiden pesusta, niin mulla on tämmönen hammasharja, mä oon katkaissut tän, kun mulla oli aikoinaan semmonen ihan pieni pussi ja se ei mahtunut sinne. Ja tosissaan näitä Sensodynen, joskus ne antaa hammaslääkäristä näitä, niin näitä on jäänyt sitten. Tässä on yksi avaamaton ja tässä on viime retkellä ollut ja ne kulkee siellä. Tuohon olisi kiva saada joku suoja. Pitäisikö se laittaa joku ihan, no, jos hankkisi semmonen jonkunnäköisen suoja. Tämä on jotenkin inhottavan tuntuista, kun sä pessu hampaat sitten laitat sen tänne. Sitten on tämmönen kuorsauksen estojuttu, kun mulla on uniapnea, niin se auttaisi vähän siihen kuorsaukseen, en tiedä. Kylläpäs tätä tavaraa on paljon. Ja unesta, niin Lapissa siellä on todellakin valoisaa. Ja mullakin oli nyt, tai meillä oli eka kertaa semmoinen vaalea teltta, ja edellinenkin teltta oli vaalea. Niin siitä tulee valo ihan älyttömästi läpi, niin tämmöiset vaan silmillä, tietenkin lasit pitää ottaa pois päästä ensin, niin uni tulee hyvin. Ja sitten vielä, ai niin, täällä oli vielä lisää oli mulla täällä nämä hammaslankaimia lisää ja hammasväliharjoja, mä olin unohtanut, oli 2 eri paikassa. Tää organisointi ei ole aina parasta, nyt pitää yhdistää noi pussukat. Sitten ihan hammaslankaa. Sitten on vielä muutama hygienia juttu ennen kuin tää on käyty läpi. Täällä on jotain noita naisten juttuja, mikä liekkään tommonen. Siinä on muutama topsi, jos tarvii jotain ihan turhakkeita ollut tähän mennessä. Sitten on jostain syystä, mä oon laittanut tänne myöskin mukaan siis ton neulaa ja lankaa. Niin tää toimii myös korjauskassina tää, joka muuten lähtee nyt pesuun. Ja sitten täällä on ihan tämmönen peili. Mä olen Kirppikseltä ostanut 50 senttiä maksanut, milloin oli ollutkaan. Niin täällä on vähän isompi peili, koska siinä tässä oleva peili, mikä tässä on tässä sivussa, niin onhan tää niinku, kyllähän täällä jotain tekee. Ja tää on vaan jotain metallia, mikä liekkää. Mutta jos sun oikeasti pitää katsoa joku juttu jostain, niin kyllä se pitää olla tämmönen kunnon peili. Tosi kevyt. Ja menee just näppärästi tonne laukkuun tai tonne taskuun. Siinä oli tää mun hygieniakassi. Sitten käydään vielä nopeasti läpi toi ensiapulaukku. Ai että. Mun ensimmäinen ensiapulaukku retkelle on tämmönen Ortliebin pussukka. Ja heti kun mä ekan kerran käytin tätä, niin mä huomasin, että tässä on äärimmäisen huono juttu. Nämä tarvikkeet oli täällä muovipussissa. Ja sit kun tää on kumia tää, niin sit kun sä yrität siinä tilassa, kun sulla tulee tavaraa ulos kädestä, ottaa tätä auki, niin sä et saa sitä muovipussia sieltä pois. Jotenka mä laitoin tänne silkkipussin, niin se tulee nätisti pois sieltä. Kaikki tarvikkeet on siinä. Saat tämän silkkipussin auki. Tää naru oli niinku silleen, että se oli niinku tyrkyllä tuolla, että ota siitä kiinni, vedä auki. Ja sit sä saat nää koko helahoidon siihen maastoon. Mitä siellä onkaan. Mitä sä tarvit siitä. Hanskaa. Näitä, onko tää nyt painesiteitä, mitä onkaan. Pikkupala teippiä, joka saattaa olla vähän huonoa jo. Ja sitten täällä oli näitä laastareita lisää, hakaneulaa. Sitten, mitä nämä nyt on, haavataitoksia. En tiedä mikä näiden nimi on, mutta semmonen hyvin yksinkertainen. Ja mä ostin semmosen paremman ensiapulaukun, mikä on nyt varmaan mulla autossa, niin mä en pysty sitä näyttämään. Ja sitten kun nämä pakataan, niin tosissaan vaan näin. Ei sen kummempaa järjestystä, kunhan ne on näppärästi sinne menee pyöreeseen muotoon suunnilleen. Hihna kiinni. Sitten askarellaan tää tänne sisään. Tämä sisäänlaitto on hankalampi operaatio. Kyllähän tämäkin
on nihkeä tämä silkkikassi, mutta tää on huomattavasti helpompi kuin se semmonen niin kuin muovikumia vasten ei luista. Tosissaan mä en jätä tätä ulos täältä, mä aion sen tänne hollille tohon, koska tää sulkemismekanismi vedenpitävyyden takia perustuu siihen, että siellä ei ole mitään välissä. Tämä Ortlieben pussihan on laadukas, tai näähän on laadukkaita, niin nämä on ainakin varmasti vedenpitäviä. Ja tässä on aika kova tää neppari, eli mulla on aika kova luotto tähän neppariin, että se ei lähde tosta, niin kuin, että tän saa rinkkaan kiinni ulos tai sisälle. Pitänyt sekä ulkona että sisällä. Tämän hygienia pussukan lisäksi on tietenkin mukana 2 tärkeää asiaa, ja niistä tärkein on vessapaperi. Ja niitä on hyvä olla mukana riittävästi. Tää ei älyttömästi paina. Katsotaan huvikseen paljon tää painaa. Eli vessapaperi painaa noin 100 grammaa, 110 grammaa. Eli ei paha. Eli ottakaa riittävästi mukaan näitä. Mutta sitten toinen tärkeä, niin pyyhe. Ja mulla on nyt 3 erilaista pyyhettä, mitä on käyttänyt. Mulla on ollut eniten käytössä tämä. Tää on tullut joskus Chiquitan, kun oot ostanut banaaneja, niin sä oot saanut tämmösen pikkupyyhkeen. Tää on joku, mitä lie, 50 kertaa 30 senttiä. On tää 60 kertaa 30, mitä liekkää. Hyvin pieni. Ja tää on semmonen pyyhe, millä ei voi oikeastaan pyyhkiä, vaan täällä pitää niinku taputella. Eli se vasta kostuessaan, sit kun tää oikeasti alkaa kostua, niin sitten tällä voi niinku pyyhkiä. Että tää ei ota sitä vettä muuta kuin taputtelma. Hankala käyttöinen, pieni, mutta kevyt. Sitten toinen vaihtoehto, ihan tämmönen virallinen retkipyyhe. Vähän isompi, vähän painavampi ja on tietenkin mukava, toimii, on pyyhkeeksi tarkoitettu, mutta kaikista paras pyyhe on kuitenkin sideharso. Ottaa jonkun kokoisen palan. Tää ei ole kedon kaunein kukka. Tää iso painaa vähemmän kuin toi sininen. Ja tää menee pienempään tilaan. Ja tää imasee niin loistavasti. Tää menee tosi pieneen tilaan. En muista paljon tää painaa, äkkiä se tosta katsotaan. 107 grammaa. Ja tää 160 grammaa. Eli grammaviilajat, niin sideharso. Ja nyt mitä meillä kävi sitten, niin kun vessapaperi oli tosissaan liian vähän, ensi kerralla ei todennäköisesti ole, tai ei siis todellakaan ole, niin mä leikkasin puukolla tämmöisiä riepuja, joista sitten en käyttänyt kuin yhden tämmöisen pyyhkimisen. Mä kostutin tämän ihan vedellä ja sitten hoitelin takapään pyyhkimisen sillä. Jättikokoisesta hyvästä sideharsosta voi tehdä niin kuin myös tarvittaisiin vessapaperia. Käyhän tää sitten myös siteenä, jos sulla tulee käteen iso haava, niin sä saat tästä rakenneltua siihen jonkunnäköisen puristussiteen ja laittaa sinne sitten sen jos sulla tulee kova verenvuoto, niin saat sidottua itsesi siitä. Joo, tämmöisiä juttuja tällä kertaa ja ei muuta kuin tervetuloa kanavalle ja tilaa kanava, pistä peukkuu. Kanavan nimi on Rikuksa, eli Riku on mun nimi ja Kuksa. Tämä Kuksa on vuonna 1999 tosissaan lähtenyt Lapista mun mukaan ja se on kulkenut. Mä oon kuljettanut sitä pitkään mukana ja se oli nyt taas Ropi-tunturin erämaassa mukana ja se sai nyt kaverin sieltä sitten lusikan, koska mä käytän jauhettua maitoa tai maitojauhetta, niin tällä on tosi näppärä sekoittaa se. Tää on loistava tämmönen pikkukaveri tälleen. Laitan vielä ehkä siihen jonkun reijän tonne ja saan sen sitten tai jonkun lenkin. Saan sen vielä kiinni tohon hihnaan. Ei muuta kuin kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavassa videossa. Moi.